Tervetuloa KV:n päävalmentaja Juha Juupe Pajuoja. Kiitos paljon. Ehdit jo ennen viime kauden loppua hyvissä ajoin seuraamaan KV:n otteita ja näytti siltä, että kasaat Suomi-sarjan joukkuetta, mutta sitten sarjataso vaihtui. Miten se vaikutti siihen joukkueen kokoamiseen? No kyllähän se hyvin radikaalisti siihen tilanteeseen vaikutti ja piti alkaa ajatuksia kasaan ihan eri lailla, koska Suomi-sarja on kumminkin ihan eri tason sarjasta lopulta kuin Mestis. Ja se ilmeisesti sai myös sen aikaan, että rupesi puhelimet soimaan toimistolla. No varmasti. Toki oma numero sai olla aika rauhassa, että ilmeisesti Järvenpää, joka meidän GM:nä on tuossa, kyllä hänellä vilkasta riitti. Tuntui, että Tampereelle oli imua, koska tarvetta tämmöiselle Mestisjoukkueelle oli ollut jo pidemmän aikaa. No kyllähän Tampereelle niin kuin ihan selkeä tilaus on Mestisjoukkueelle, vaikka Lempäälä on suhteellisen lähellä tuossa ja toiminut hyvin tuossa molempien liigaseurojen kanssa. Mutta kyllä täällä Tampereellakin vielä tilaa on hyvin Mestisjoukkueelle, koska Tampere tuottaa hyvin pelaajia ja niitä pelailee monessa Mestisseurassa ympäri Suomea, niin miksei pelaisi täällä kotikaukalossa. Teillä oli aika mielenkiintoinen tuo syyskausi, lähti aika heikosti liikkeelle, mutta loppua kohti pelit parani, kuten oli odotettua. No joo, se on selvää, että kun aloitetaan niin kuin semmoista sarjaa pelaa, missä vastustajat tulee niin kuin selkeästi ylempää. Toki pelattiin me muun muassa Ilveksen A:ta vastaan ja saatiin kyytiä oikein kunnolla, mutta peli on parantunut paljon. Ja toki täytyy sanoa, että itsellekin tämmöinen 2 kuukauden sarjaa valmistautumisjakso on kyllä todella pitkä, mitä nyt kun tämä Mestis alkaa näin myöhään. Ja nyt jos tekisi jotain asioita, niin jotain kyllä tekisi toisin. Ja nyt varmasti olette joukkueen kanssakin saanut jonkinlaisen tavoitteen luotua kaudelle. No joo, seuralla on selkeä tavoite, että KV täytyy säilyä Mestiksessä. Ja joukkueen kanssa luotiin omat tavoitteemme tuolla, mutta ne pysyköön vaalisalaisuuteen. Kuinka paljon siellä on myös luotu tämmöisiä henkilökohtaisia tavoitteita? Tiedän, että siellä on pelaajia, joilla on hirveä halu päästä vielä astetta korkeammallekin. No, varmasti on. Mä toivon, että jokaisella pelaajalla on se tavoite. Ja meillä on kumminkin aika nuorekas ryhmä tuossa jalkeilla, ja jokaisen tavoite on mennä vielä eteenpäin ja haaveilee ja tekee töitä sitä ammattilaisuutta kohden. Mutta mun mielestä se ei ole valmentajan tehtävä luoda semmoinen tavoite pelaajille, vaan se pelaajan halu ja motivaatio pitää tulla sieltä sisältä päin. Toki valmennuksen tehtävä on sitten ohjata sitä, että onko se realismia ja mitä pitäisi vähän niin kuin tehdä töitä sen eteen, mitä vahvuuksia pitää tuoda esiin, koska jokainen aina pelaa omilla vahvuuksilla ja menee eteenpäin. Ja valmennuksen tehtävä on sitten löytää ne vahvuudet sieltä esiin. Millaisena näet Mestiksen aseman suomalaisessa jääkiekkoilussa? No kyllä Mestiksellä on tärkeä asema. Vaikka aina Mestistä välillä vähätellään, tietysti taloudellinen tilanne on aina haastava ja Mestis vähän pelailee pienemmillä paikkakunnilla. Mutta mä oon itse ollut Mestiksessä aikoinaan pelaamassa, silloin se oli kyllä ykkösdivisioon ja valmensinkin jo ykkösdivisioon, sitten jo 20 vuotta. Ja mä tykkäsin kyllä siitä ihan älyttömästi sen takia, että se on vähän enemmän semmoista luomutoimintaa. Se ei ole sitä bisnestä ja se kravatti ei ole maailman tärkein asia, vaan että se pelaaminen ja ne pelaajat on siinä tärkeitä juttuja. Ja kyllähän historia osoittaa, että aika moni kovakin pelaaja on käynyt Mestispolkua jossain vaiheessa. Omasta joukkueesta, kun mietitään, sinulla on siellä lauma nälkäisiä nuoria pelaajia, muutama kokenutkin, niin mainitse suurelle yleisölle, kelle KV-pelaajat saattaa olla vähän tuntemattomia vielä tässä vaiheessa, niin pari pelaajaa, ketä kannattaa kauden aikana seurata vähän tarkemmalla silmällä. Tässä mä oon aina maailman huonoin. Mun mielestä se ei ole valmentajan tehtävä nostaa sieltä pelaajia. Tehkö markkinointiosasto sen ja pelaajat itse? Sitten sama klassinen kysymys, mitä äsken kapteenilta kysyttiin. Olet muutaman Mestisjoukkueen nähnyt, jotka olette pelanneet heitä vastaan, mutta mitä mieltä olet? Kuka voittaa Mestiksen mestaruuden tällä kaudella? Joo. Jos miettii viime kautta, niin aika yllätys sieltä tuli viime kauteen Mestismestariksi. Nyt mä oon nähnyt 2 kovaa joukkuetta ja pelattu heitä vastaan, eli Tuto Turusta ja Imatran Ketterä. Ja mä luulen, että siinä on aika vankat
Mutta jos pitää yksi sanoa, niin mä sanoisin, että Turun Toverit voittaa Mestiksen. Mikä on sinun mielipiteesi siitä, että pitäisikö Mestiksestä päästä pelaamalla liikaan, eli suljettu liiga avata kaikille joukkueille? No ilman muuta pitäisi. Että kyllähän aina kun puhutaan urheilusta ja puhutaan kilpailutoiminnasta, niin eihän siinä voi olla tällaisia rajoitteita, mikä on tavallaan taloudellinen rajoite. Nythän liigaseurat tietysti suojelee omaa maaperäänsä sillä, että se on osakeyhtiö, mihinkä ei haluta ottaa muita jakaan sitä pottia ja itse pudotaan pois sieltä. Että. Mutta jos sinne luotaisiin semmoisia asioita, että jos joku putoo liigasta, se saisi jotain avustusrahaa, vähän niin kuin valioliigassa, jalkapallossa, Englannissa. Kyllähän se auttaisi paljon tätä suomalaista jääkiekkoa leviää ja kiinnostus lisäisi, koska aina sillä kiinnostuksella on joku tietty kaari. Jokaisessa pienemmässä kaupungissa se nousee ja sitten se alkaa vähän laskea jossain vaiheessa. Silloin voisi olla jopa hyväkin ottaa muutama taka-askel ja miettiä uudelleen sitä suuntaa. Avaamalla karsinnat ainakin ja sitten katsomalla se, että onko sitä taloudellista mahdollisuutta nousuun, niin ilman muuta pitäisi tehdä. Eli urheilullisuus ennen taloudellisuutta? No ehdottomasti. Kyllä semmoinen tuhkimotarina pitää mahdollistaa tässä hommassa, mutta sitten toinen asia, että voidaan aina keskustella siitä, että munkin mielestä liigassa on vähän liikaa joukkueita. Että sitä voisi vähän kaventaa ja sitä kautta myös Mestis sarjana kovenisi. Mitä tulee ensimmäisenä mieleen, kun sinulle sanotaan sana Tampere? No Tampere on hieno kaupunki. Voisi sanoa, että keskellä täällä, näin jos miettii bussimatkailijana, niin äärettömän hyvällä sijainnilla oleva. Ja sitten sellainen kaupunki kumminkin, johonkaan on helppo kaikkien tulla ja ihmiset on vastaanottavaisia ja erittäin mukavia. Entä KV? No KV on perinteinen. Mä oon huomannut, kun mä oon puhunut KVsta täällä, niin kaikille tulee vähän hymy huulille ja kaikki on innoissaan siitä, että KV nousee. Et sehän tarkoittaa sitä hienoa asiaa, että ihmiset vielä niinku tykkää perinteisistä arvoista ja historiasta vähän, että jos ajatellaan, että me ollaan Hakametsissä, joka on 53 vuotta sitten valmistunut ja KV on voittanut 50 vuotta sitten Suomen mestaruuden, niin edelleen kannatetaan tällaisia arvoja, että molempia yritetään musertaa niin tätä Hakametsää päättäjien toimesta, kun sitten taas KV on ollut vähän hiljaiseloa viime aikoina, mutta nyt alkaa tulee sieltä ylöspäin ja on hieno nähdä, että sille on niinku semmoinen tilaus olemassa. Entä mitä tulee mieleen sanasta Mestis? No Mestis, mä muistan kun se nimi tuli ensinnäkin silloin kun oli ykkösdivisioon, oli Fatser-liigaa, oli muutakin, niin kyllähän se tuntui vähän, että nyt pistetään halvalla hyvää sarjaa tämmöisellä nimellä, mutta nyt se on vakiintunut siihen ja kyllä Mestis, se on erittäin hyvä kasvupaikka. Mä muistan kun mä kirjoitin joskus Kiekkolehteen, siitäkin on vissiin 20 vuotta, kun joku aliarvioi Mestistä ja mä silloin kirjoitin siihen, että se on erittäin hyvä korkeakoulu. Että jokaisessa ammatissa pitää olla joku paikka, missä sä todella opettelet sen ammatin ja Mestis on se paikka, missä opetellaan jääkiekkoilijan ammattia. Kiitoksia Juupe ja onnea ja menestystä kauteen. Kiitos.